Joo. Eli tosiaan täältä ruskolta ollaan, ja mä pistin nyt kameran pois, niin varmasti noin videot ja kuvat näkyy kunnolla. Ja mä oon tosiaan Ruskon varhaiskasvatuksen digiagentti Katja Kiurujoki, ja mun kanssa on täällä sitten Hiidenvainion päiväkodin johtaja Kaisa Rounas, Ruskolta myöskin. Ja meillä on tosiaan sellainen työnjako, että mä kerron tässä alussa hieman siitä, että miten tämä Uudet lukutaidot-hanke on Ruskolla lähtenyt käyntiin, ja sitten erityisesti sit kuvaamisesta, että minkälaisia juttuja me ollaan sitten kuvaamiseen liittyen, että aika tuollaisia konkreettisia esimerkkejä niistä asioista, että mitä me ollaan täällä päiväkodeissa nyt tehty. Ja mun jälkeen sitten Kaisa kertoo vähän tarkemmin animaatiotyöskentelystä. Hänellä on sellainen tosi kiva konkreettinen esimerkki siitä, että miten animaatiotyöskentelyn voi yhdistää ryhmän teemaan. Eli tässä ehkä sitten tulee jotain vinkkausta animaation tekoon, niin kuin siitä äsken oli tuossa jo puhetta. Me oltiin aluksi aika kauhuissamme siitä, että kun tämä siirtyi tällaiseksi etäkoulutustapahtumaksi, että minkälainen me saadaan tästä aikaiseksi, mutta toivottavasti te saatte jotain sellaisia käytännön ideoita sinne omaan työhön näistä meidän jutuista. Ja sitten tosiaan tuossa hieman näitä taustoja, eli ollaan tosiaan tämä lukuvuosi oltu tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa mukana. Ja mä oon tosiaan tuossa elokuun alussa aloittanut täällä Ruskolla varhaiskasvatuksen digiagenttina, eli kierrän kunnan kaikissa 5 päiväkodissa. Ja mun päätehtävä on nimenomaan siinä, että mä autan henkilökuntaa digilaitteiden käytössä. Sitten jos tulee jotain käytännön ongelmia, niin pystyn ehkä hieman niissäkin auttamaan, mutta erityisesti ehkä siinä pedagogisessa puolessa, että miten niitä digilaitteita ja digioppimista voisi yhdistää sellaiseen päivittäiseen pedagogiikkaan ja toimintaan ja erilaisiin teemoihin. Paljon on ollut opastusta ja koulutusta eri sovellusten käyttämiseen. Joku yksittäinen työntekijä on saattanut pyytää apua jonkun tietyn sovelluksen käyttämisessä, tai sitten ollaan vaikka talon OPE-palaverissa tai muussa palaverissa, niin sitten katsottu isomman porukan kanssa jonkun tietyn laitteen tai useamman sovelluksen käyttämistä. Ja paljon sit on myös pienryhmissä ja lasten kanssa työskentelyssä mukana, eli se on aika kätevä tapa ryhmän aikuisille niin tutustua esimerkiksi Bluebottien käyttämiseen, että minkälaisia asioita niiden kanssa voisi tehdä, ja muitakin sovelluksia kuvaamiseen liittyen, animaatioita, oikeastaan ihan mitä tahansa, että mikä voisi olla sellainen, että mikä siellä ryhmässä kiinnostaisi, niin on sit kokeillut lasten kanssa, ja ryhmän aikuiset on pystynyt siinä olemaan sit vähän niin kuin oppilaina yhdessä lasten kanssa, katsomassa, että miten ne toimii, kun ei ollut niin semmoista painetta siinä, että ei ole sit ollut yksin joutunut sit pelkästään katsomaan sitä uutta laitetta tai välinettä tai sovellusta, vaan on ollut sit siinä aktiivisesti apuna. Ruskolla ei ihan älyttömästi erilaista digilaitekantaa ole, mutta pädejä meiltä löytyy aika hyvin, että löytyy jokaisesta päiväkodista ja jokaisesta ryhmästä. Ja nyt tämän hankkeen myötä sit kaikki varhaiskasvatuksen opettajat on saanut myös omat työpädit, niin niiden käyttöä ollaan tässä myös harjoiteltu. Ja tosiaan Bluebotteja ollaan tilailtu, niistä tuleekin Raisiosta varmasti kivoja vinkkejä sit tarkemmin niiden käyttöön. Että Bluebotteja on nyt ollut kiertävänä sit taloissa, ja ensi kaudesta alkaen olisi sit niinku joka talossa löytyy Bluebotti. Mutta ne on oikeastaan ne, minkä kanssa me ollaan lähdetty pelailemaan. Ja sitten tosiaan, tuossa mä nyt lyhyesti vilautan tai varsinaisesti kulmaan aiheeseen, mutta ollaan päivitelty Ruskon digisuunnitelmaa myös tänä vuonna, ja tässä on nyt uusimmat versiot siitä. Eli tosiaan noista Uudet lukutaidot hyvän osaamisen kuvausten pohjalta, niin on koonnut tämmöiset pohjat medialukutaidosta, ohjelmointiosaamisesta ja TVT-taidoista. Ja ne olisi tarkoitus, että ne olisi semmoinen apuväline siellä ryhmässä tiimeillä, kun he suunnittelee toimintaa, että tulee huomioitua myös nämä digiosaamisen osa-alueet. Ja varsinaisesti, että ne pääsisivät ensi kauden alusta varsinkin käyttöön, mutta tänä vuonna ollaan jo tutusteltu ja varmasti tullaan niitä sitten tässä tutkailemaan vielä lisää. Ja niihin kuuluu sitten myös tuollainen digipassi, mikä on tuossa alakulmassa oikealla. Ja se vähän niin kuin velvoittaa, kannustaa, pakottaa, mitä sana haluaa itse käyttää, niin siihen, että tulee varmasti kokeiltua siitä erilaisia laitteita. Ja siellä on tosiaan vinkattuna sit näihin eri teemoihin liittyen sovelluksia tai muuta, että se kynnys olisi sit mahdollisimman matala niitä kokeilla. Mä olen varhaiskasvatuksen omaan intraan nyt koonnut sellaista. Meillä on ollut ennen Teamsissa
infoa ja ohjeita, mutta nyt sitten on tullut varhaiskasvatuksen sisäinen intra uutena juttuna, niin sinne tulee sellainen kattava tietopankki sitten näistä. Mutta mennään tosiaan tuohon varsinaiseen aiheeseen, eli kuvaamiseen. Ja tosiaan monesti varmaan ensimmäisenä tulee nimenomaan mieleen tuo dokumentointi kuvaamalla. Ja sieltä sitten erityisesti sit sitä, että miten sitä pedagogiikkaa ja lapsenpäivää pystyy sen kuvaamisen ja dokumentoinnin avulla sit tuomaan näkyväksi esimerkiksi huoltajille. Että siihen on käytössä varmasti kunnilla saattaa olla erilaisia, että voi olla jotain Instagram-tilejä tai muita, mitä kautta sitä sitten viestitään huoltajille, että minkälaista se on ollut se pedagoginen toiminta tai lapsen päivä täällä varhaiskasvatuksessa. Toi on aika tämmöinen klassikko, nuo erilaiset kuvakoostet paperisina versioina, mutta ne on kyllä sillä aika ihania, että täällä esimerkiksi yhdessä päiväkodissa on pienten ryhmässä tosi ihana sellainen teemaseinä, mihin he aina tulostaa tiettyihin teemoihin liittyviä kuvia ja sitten sinne lasten kommentteja ja muuta, mikä kuulostaa siltä, että tätä varmasti tehdään tosi paljon, mutta se on hirveän mielekäs ollut niille lapsille, että vaikka ei he hirveästi osaa puhua, mutta he menee kuulemma tosi paljon katsomaan niitä kuvia siellä ja yhdessä tota henkilökunnan kanssa ja kavereiden kanssa voi sieltä pongailla, että mitä kaikki on tehty, niin se on tosi ihana kyllä edelleen. Ryhmän omat lehdet ja raportit on myös semmoisia, että mihin sitä dokumentointia voi koota. Yhdessä ryhmässä on tehty sellainen ihana talviraportti täällä, mihin he on koonnut sit sitä, että mitä he on tämän talven aikana, minkälaisia projekteja he on tehneet. Ja siellä on ollut työvaiheita ja valmiita tuotoksia ja sitten toki niitä kommentteja. He on tehnyt sen sillä lasten lehtikoneella. Et se on ollut kyllä tosi ihana. Ja sitten, että kaikki lapset on pystynyt sit sen saamaan myös itselleen. Ja sitten se on myös niinku digitaalisena versiona. Paljon on tehty erilaisia kuva- ja videokoosteita täällä. iMovie on ollut kunnassa kovasti käytössä ennen tätä hankettakin. Clips on nyt sellainen, mitä ollaan tässä myös harjoiteltu, että niillä saa aika ihanasti kuvattua sekä kuvia että videoita, ja ne yhdistää ne sitten sellaiseksi koosteiksi. Näitä jonkun verran on näkyvillä Ruskon kunnan Facebook-sivuillakin, että on esimerkiksi jouluun tai itsenäisyyspäivään tai ystävänpäivään tai muihin liittyen, niin talot on tehnyt erilaisia koosteita. Et ne on ollut kyllä tosi ihania. Ja toimii myös jonkun ilmiön dokumentoinnissa, että eräs pienten ryhmässä oli lumitutkimus ja siitä sitten tehtiin clips-koosteet, otettiin kuvaa ja videota ja siitä tuli tosi ihana ja sen pystyy sitten OneDriven avulla niin jakamaan linkkinä myös vanhemmille nähtäväksi, että ne on kyllä hyviä mahdollisuuksia sitten siihen dokumentointiin. Sitten tuossa on vähän tuommoisia kuvaamisen yhdistämis eri teemoihin vinkkauksia. Mä oon tehnyt tällaiset salapoliisikuvaajapohjat, missä on eri teemoihin liittyen asioita, ilmiöitä, ominaisuuksia, mitä täytyy sitten etsiä ihan mistä haluamastaan ympäristöstä ja ottaa sitten siitä kuva. Et nämä on saanut henkilökunnalta kiitosta siitä, että nämä on aika sellaisia matalan kynnyksen juttuja, että jos digitaaliset ympäristöt ja digilaitteiden käyttö ei ole itselle vielä hirveän tuttua, niin se on aika näppärä sit näiden avulla niin lähteä siihen tutustumaan lasten kanssa. Ja niistä tulee tosi paljon myös muita taitoja harjoiteltua kuin pelkästään sit se padin käyttö. Et esimerkiksi jos parilla on yhteinen pädi ja he lähtee, tuossa näkyy isolla tuo päiväkoti, missä on noita multilink-palikoitakin laitettu, niin he lähtee etsimään päiväkodista vaikka jotain värikästä tai ryhmän tilasta jonkun värikkään asian. Ja sitten heidän täytyy neuvotella, että minkä he valitsee kohteekseen ja vuorotella siinä kuvaajana olemista. Ja sitten he käy näyttämässä sen ja sitten he laittaa merkin vielä, että se on kuvattu. Et siinä tulee tosi paljon erilaisia taitoja. Ja pystyy yhdistämään moneen eri teemaan, että on tosiaan talveen ja kevääseen ja luontoon ja vaikka tunteisiin liittyviä pohjia, niin se on aika semmoinen käytännönläheinen harjoitus. Ja yhdessä aika pienten kanssa, oliko 3-4-vuotiaita, niin heille oli tarpeeksi hämmästyttävää se, että he katsoivat sitä maailmaa padin läpi, että he olivat täysin tyytyväisiä ilman, että he otti edes kuvaa mistään kohteesta, että he etsivät sen padin läpi, että he katsoivat siinä, että tämä on värikäs kohta, vau. Ja sitten he, niin kuin, heille riitti se, että he käyttivät sitä padia vähän niin kuin suurennuslasina, että he katsoivat, että nyt on värikäs ja mikäs voisi olla seuraava. Tuolla ylhäällä sitten näkyy Ilponaakka. Ilponaakka on tuommoisen vihreän kankaan edessä. Hän on yhden ryhmän tällainen
voisiko sanoa maskottilintu. Ja sitten hän on päässyt tuommoiseen rantaselfien ottamaan itsestään. Siinä ryhmässä oli aika ihana Ilpon inspiroimana sellainen talvilintuprojekti, ja kaikki lapset teki tuollaiset omat talvilinnut. Ja sitten tosiaan kaikki linnut pääsi tuohon vihreän kankaan eteen ja otettiin niistä sitten kuvat, ja sitten he saivat valita lapset, että minne he haluavat, että se heidän lintunsa lähtee matkaamaan. Et siitäkin saa aika ihanasti sit tarinallisuutta, että sitä pystyy jatkokehittämään vielä, että tuossa tulee tosi monta erilaista taitoa jo harjoiteltua, ja sitten voi vielä miettiä, että miksi se mun lintu lähti just tänne. Tänään kokeiltiin sitä sitten niin, että lapset itse meni tuommoisen vihreän kankaan eteen, ja sitten otettiin kuvat, ja he sai itse miettiä, että minne he itse lähtivät seikkailulle. Tosiaan iMovieissa on sellainen green screen-toiminto, että se on ollut aika helppokäyttöinen, että sitä ollaan noiden kanssa vähän kokeiltu. Vau, mä oon aikataulussa. Tosiaan vielä viimeinen dia ennen kuin Kaisa pääsee ääneen. Mä vähän esittelen, Kaisa tosiaan siis kertoo tarkemmin animaatioista, mutta tässä on sitten muutama juttu, mitä mä oon tehnyt animaatioihin liittyen. Ja oon erityisesti käyttänyt tätä stop motion -sovellusta ja ollaan tehty esineanimaatioita sillä. Ja se siis tarkoittaa sitä, että siinä on joku konkreettinen esine, vaikka joku lelu tai leekoukko, ja sitä liikutetaan sitten ihan pieniä askelia kerrallaan eteenpäin, ja jokaisesta tilanteesta otetaan kuva. Ja sitten tosiaan se sovellus niin yhdistää ne kuvat animaatioksi. Et se on ehkä sellainen, vähän tarvittaessa voi olla hyvinkin pitkäjänteinen projekti. Mä oon ehkä tehnyt sitä 5-6-vuotiaiden kanssa erityisesti, mutta pienempienkin lasten kanssa niin se voi olla ihan niin yksinkertainen, että joku lelu kävelee tuosta ruudun läpi ja sanoo ehkä jotain, ja se oli siinä. Ja nekin on aivan ihania, niitä tulee tosi paljon kelailtua sit edestakaisin, ja sitten niistä löytyy semmoisia ihania hoksaamisia, että yhdet eskaritkin huomasivat, että kun se lelu nappaa siitä kameraneista pois ja sitten ottaa kuvan, niin sehän tekee katoamistempun. Ja se on aika hauska sitten siinä animaatiossa. Mutta tässäkin tulee tosi monenlaisia taitoja harjoiteltua kuin pelkästään sitä padin käyttöä, että työskennelläänkö parin kanssa vai pienessä ryhmässä, että kuka kuvaa ja kuka liikuttaa. Ja sitten se, että liikuttaja malttaa napata käden pois eestä ennen kuin kuva otetaan, niin sekin on jo harjoitus sinänsä. Minkälaista ääntä siihen tulee, tuleeko aivan vuorosanoja ja minkälainen se juoni on. Tuossa on tosiaan tuo juonikaavio vielä, mitä ollaan käytetty vähän apuna. Et tarinassahan yleensä on vähän semmoinen vuoren kaltainen se juonikuvio, että siellä yleensä sit tapahtuu joku jännittävä asia ennen sit semmoista ehkä vähän rauhallisempaa lopetusta. Niin se on ollut hieman semmoisen apuna siinä joidenkin kanssa, että miten se juoni voisi rakentua. Sitten nopeasti vielä mainitsen, tuolla on tuo elokuvalippu. Se on itse asiassa mun aikaisemmilta työvuosilta, mutta oli pakko laittaa vielä tähän, koska liittyy aika läheisesti. Me tehtiin yhden eskariporukan kanssa myös animaatiot sellaisista pehmoleluista, mitä he oli itse tehnyt. Ja sitten meillä oli elokuva, animaatioiden ensi-ilta. Ja siellä tosiaan oli ihana, lapset sai suunnitella vähän, että mitä kaikkea siihen liittyy, että joku oli ehkä lipun myyjä ja kaikilla oli vähän semmoisia omia rooleja, mitä siellä elokuvissa nyt voisi olla. Ja sitten kaikki sai myös oman lipun siihen näytökseen, ja tuossa on toi paikka, tuolla ihan oikealla tuommoinen ruutu, niin siihen sitten kiinnitettiin QR-koodit. Ja kun lapsi tuli sitten sinne elokuviin ja lipun luki ja luki sen QR-koodin sitten tuolla padillä, niin se näytti aina sen numeron, että mihin se lapsi menee istumaan. Eli paikkanumero, että oltiin numeroitu paikat ja sieltä saattoi sitten tulla ihan mikä paikka vaan ja lapsi meni sitten sinne kattoon sitä näytöstä. Että vähän tämmöistä pientä hauskaa twistiä sekä lapsille että aikuisille, niin saa kyllä tähän elokuvaprojektiin ympättyä. Mutta nyt olen aika hyvin tässä aikataulussa ja mä pistän kameran tuosta vielä päälle, niin näette tosiaan, Kaisa tulee esittäytymään ja hän kertoo sitten tuosta hänen animaatioprojektistaan. No niin, tervehdys vaan minunkin puolestani ja nimi varmaan jo tuli alussa. Tuossa Katja esittelikin minut, mutta on tosiaan Rounaksen Kaisa ja Hiidenvainion päiväkodin johtajana toimin täällä Ruskolla. Mä kerron teille nyt tarkemmin vähän tämmöistä yhdestä animaatiotyöskentelyprojektista, jonka mä oon toteuttanut kolmen lapsen pienryhmän kanssa, ja sitten vedän vähän yhteen, että miten siinä projektissa toi laaja-alainen osaaminen on toteutunut. Mutta otan nyt myös sun kameran pois päältä, niin näin. Eli koko meidän lapsiryhmässä oli silloin teemana syksy
kyllä syksy. Ja tota noin, niin sitten jokainen pienryhmä sitten vielä valitsi sen syksyteeman ympäriltä itselleen vähän jonkun tarkemman alueen, mihin halusitte tutustua tarkemmin. Ja tämän kolmen lapsen ryhmä halusi valita aiheekseen sienet. Käytiin kirjastossa, haettiin sienikirjoja, paljon kuvakirjoja, etittiin pädillä netistä tietoa sienistä ja tutkittiin kuvia, minkä näköisiä ja muotoisia sieniä löytyy sitten Suomen metsistä. Tämän projektin aikana, kun käytiin metsäretkillä, niin siellä oli mukana myös iPadit ja jos sieniä löytyi, niin otettiin niistä kuvia myös sitten siellä ihan metsässä. No, jokainen näistä kolmesta lapsesta sitten valitsi itselleen sellaisen sienen, jota halusi vähän tarkemmin vielä tutkia ja selvittää siitä tietoa ja mikä nyt varmaan ulkonäöllisesti heitä mietitytti. Kyseessä oli siis eskari-ikäiset lapset. Sitten sen sienen, minkä he sitten valitsi, niin sen he piirsi vahaliidulla ihan paperille ja värittivät sen siitä sitten. Lähdettiin saduttamaan tarinaa liittyen näihin kolmeen sieneen ja kun nämä kolme lasta pääsivät sitä tarinaa kertomaan, niin siihen tarinaan tuli mukaan myös kolme eläinhahmoa. Ja jokainen heistä sitten halusi valita itselleen myös yhden näistä eläinhahmoista ja niitä me ei sitten piirrettykään, vaan otettiin sitten savea siihen, että savesta he sai työstää sen eläinhahmon. Tutkittiin myös siinä kohtaa erinäköisistä valokuvista sen eläimen muotoja ja mihin asentoon kukakin sitten halusi savesta sen oman eläimensä muovata. Ja sitten kun nämä savityöt oli kuivuneet, niin päästiin vielä niitä sitten maalaamaan kuvien avulla taas, että minkä värisiä eläimiä niistä sitten tuli. No sitten meillä oli tosiaan tarina ja meillä oli kuvat sienestä ja savesta tehdyt nämä hahmot. Niin mietittiin vielä, että millainen tausta siinä tarinassa olisi sitten kiva olla, että mitä kaikkea siitä taustasta pitäisi löytyä. Ja sen me tehtiin sitten ihan yhteistyönä, kaikki sai osallistua. A3-kokoiselle paperille työstettiin vahaliiduilla ja vesiväreillä sellainen tausta. Me käytettiin tämän animaation tekemisessä tämmöistä Puppet Pals-sovellusta ja mä esittelin sen ensin lapsille, minkälainen sovellus on. Eli olin tehnyt itse semmoisen pienen mallianimaation, jotta he vähän pääsi kärryille, että mitä se animaatio edes tarkoittaa ja mitä siinä voi tapahtua. Sen jälkeen me vähän kokeiltiin, miten tämä sovellus toimii, miten sen kanssa tehdään eri asioita, miten otetaan kuvat liikuteltavista hahmoista tai kuvista, miten ne rajataan siinä sovelluksessa, miten niitä liikutellaan pädin näytöllä ja tämän jälkeen lapset sai ihan kokeilumielessä harjoitella sen sovelluksen käyttöä ja täytyy sanoa, että ne oppi kyllä tosi nopeasti sen. Sitten tehtiin vähän suunnitelmaa vielä animaatiovuorosanoista, mitä he halusivat, että mä kerron. Se oli kuitenkin semmoinen tarina, että he ihan kokonaan sitä olisi voinut itse kertoa ja mitä he halusivat sitten itse siihen sanoa. Tarinaan tuli myös tämmöinen juhlakohtaus, johon he halusivat jotakin musiikkia, niin sitten YouTubesta vähän haeskeltiin teemaan sopivaa musiikkia ja he valitsi sieltä sitten yhden kappaleen, mikä siihen juhlakohtaukseen sopi. Ja ei tarvinnut montaa kokeiluversiota tehdä tästä, niin meillä oli animaatio valmis. Ja meillä oli käytössä tästä sovelluksesta tämä maksullinen sovellus. Tämä on myös ilmaisversiona olemassa, mutta siinä ei pysty sitten näitä itse tekemiä hahmoja ja taustakuvia käyttää, mutta tässä maksullisessa pystyy, niin teemme sen näin. Ja tämä pienryhmä sai animaationsa valmiiksi ja niin sai ryhmän muutkin pienryhmät animaatiot valmiiksi, niin juuri vähän niin kuin Katja kertoi tuossa, että heilläkin oli ollut tämmöinen elokuva hetki, niin meilläkin viritettiin taustakangas, vaan valkokangasryhmään ja katsottiin tykiltä nämä jokaisen pienryhmän animaatiot ja tietenkin jokainen animaatio sai loppuun isot uploadit. Kun tämä projekti oli valmis ja loppu, niin vielä mietittiin lasten kanssa kaikki niitä eri vaiheita, mitä kaikkea tämä oli vaatinut, että me oltiin saatu tämmöinen pieni elokuva aikaiseksi ja mitä kaikkea me oltiin sen varrella opittu. Tähän viimeiseen varsinaiseen diaan olen koonnut vielä vähän, että miten tuo laaja-alainen osaaminen esimerkiksi tämän projektin aikana toteutui. Eli meillä oli käytössä monipuolisia työtapoja, oli digitaalisia välineitä, oltiin sisä- ja ulkoympäristössä, etsittiin tietoa, jota hyödynnettiin projektissa. Otettiin huomioon lasten mielenkiinnon kohteet, he pääsivät itse vaikuttaa tähän projektin kulkuun.
he pääsi tutkimaan, kokeilemaan ja ilmaisemaan itseään. Ja sitten vielä oppimisen alueelta, niin kaikilta näiltä viideltä oppimisen alueelta jotakin sisältyi tähänkin projektiin. Ihan nopeasti mainintana kieltenrikkaasta maailmasta esimerkiksi saduttaminen, puheen tuottaminen, vuorovaikutustaidot, ilmaisun monet muodot alueelta, kuvallista ilmaisua, käsityötaitoa, kuuntelemista, ääniympäristöhavainnointia, minä ja meidän yhteisömme, mediakasvatusta ja itse mediasisällön tuottamista muille. Tutkin ja toimin ympäristössäni, esimerkiksi ympäristökasvatusta, syksyyn liittyvät luonnonilmiöt, sienet, eläimet, teknologiakasvatusta, iPadin käyttöä, sovellusten harjoittelua. Ja kasvan, liikun ja kehityn, vaikka siitä esimerkkinä se metsäretkellä liikkuminen luonnossa ja erilaisessa maastossa. Ja jos tämä sovellus ei ole teille tuttu, niin YouTubesta esimerkiksi löytyy ihan hyviä tämmöisiä käyttövideoita, käyttöohjevideoita tähän sovellukseen. Oikein helppo sovellus ja lapset oppii tosi nopeasti. Ja vielä täällä kiitoksena Katja ja minun puolesta Ruskolta, niin kiitos kuulijoille. Ja tuossa on meidän sähköpostiosoitteet, jos haluatte kysellä jotain vielä myöhemmin. Kiitoksia paljon meidän puolestamme.